Olemme varmaan nähneet monenlaisia PowerPoint-esityksiä, sekä mukaansa tempaavia, mutta myöskin tylsiä ja pitkäveteisiä. Teknisesti tällaisen esityksen tekeminen on suhteellisen helppoa, mutta vaikeampaa on järjestellä sitä omaa sisältöä sellaisella tavalla, että se vetoaa katsojiin. Hyvin usein teemme niin kuin muutkin, ja moni tekee tällä tavalla. Eli se oma esitys, esitelmä, puhe, kertomus, se kirjoitetaan sellaisenaan PowerPoint-kalvolle, ja luemme sen sieltä. Mikä on itse valtius? No, se on valtiomuoto, jossa valtiopään valtaa ei rajoiteta millään tavalla. Valtiopää on myös lain yläpuolella, myös itse säätämiensä lain yläpuolella. Itsevaltiudella tarkoitetaan yleensä monarkiaa, ja monarkian valtaa ei rajoiteta. Sanalla itsevaltius viitataan yleensä 1900-lukua edeltäneen. John Sweller tutki PowerPointia välineenä 2007 ja totesi, että katsoja voi ylikuormittua kognitiivisesti tästä, ja varsinkin jos et 100-prosenttisesti lue omaa käsikirjoitustasi. Eli kuulija rupeaa vertailemaan, mitä lukee tekstimuodossa ja kuuleeko tämän saman auditiivisesti. Tarkoitushan ei ole vertaileminen, vaan täydentäminen. Eli millä tavalla voisimme tätä vaikeaa asiaa, josta kerromme, joka on, voi olla hebreaa monelle, se on abstraktista, se on vaikeaa, ja moni ei ole kuullut siitä laisinkaan. Ja oppimisessa olisi tärkeää, että voisimme yhdistää tämän uuden asian johonkin tuttuun, johonkin konkreettiseen asiaan. Ja tässä voimme ottaa käyttöön kuvia ja lyhyitä sanoja. Tämä auttaa meitä muistamaan tätä uutta abstraktia, tätä vaikeaselkoista, mutta kun näemme tämän kuvan, joka liittyy tähän vaikeaan asiaan, sitä on paljon helpompaa sulatella. Kun sitten kertaamme tätä ja näemme pelkän kuvan, niin tulemme muistamaan paljon paremmin sen vaikeaselkoisen asian. Jos valtiopään valtaa ei rajoiteta millään tavalla. Valtiopää on myös lain yläpuolella, myös itse säätämiensä lain yläpuolella. Itsevaltiudella tarkoitetaan yleensä monarkiaa, ja monarkian valtaa ei rajoiteta. Sanalla itsevaltius viitataan yleensä 1900-lukua edeltäneeseen. Eli kunhan tämä käsitteellinen asia, tämä abstraktia tasolla korkealla oleva asia on liitetty johonkin kuvaan, johonkin kalvoon, tulemme muistamaan sen paljon helpommin. Space Learning on Paul Kellyn keksimä tapa, jossa voimme tehostaa oppimista. 2013 hän julkaisi artikkelin. Siinä otti esille meidän muistamiskäyrän, tai oikeastaan unohtamiskäyrän. Ebbinghaus keksi alun perin tämän unohtamiskäyrän. Ja näemme tässä, että mitä useammin kertaamme, sitä vähemmän vaivaa ja sitä enemmän
tulemme muistamaan. Mutta hän, Ebbinghaus, ei tiennyt varmuudella, kuinka usein ja kuinka pitkään meidän tulisi kerrata, jotta pääsisimme tähän optimaaliseen tulokseen. Sen sijaan Paul Kelly oli testailut tätä ja tuli siihen, että opitaan noin 20 minuuttia, 10 minuuttia pidetään taukoa ja tehdään jotain aivan muuta, ja taas 20 minuuttia oppimista, taas tauko ja taas oppimista. Tällä tavalla tulisimme parhaaseen mahdolliseen lopputulokseen. Me voimme myös käyttää muunlaisia kuvia, jotka kuitenkin liittyvät tähän asiakokonaisuuteen. Eli lyhyesti, meidän esitys, meidän PowerPoint ei tulisi olla kopio tai vertailukohde meidän puheeseen, vaan se tulisi täydentää sitä. PowerPoint tulisi myös olla apuna siihen, että muistaisimme tämän kerrotun paljon paremmin. Ja jos haluamme vielä tehostaa oppimista Paul Kellyn teorian mukaan, tämän spaced learningin mukaan, niin tällainen kuvallinen esitys on kaikista paras.